Oh yes, we are. Are you? Yeah! Answer no! We have to do something. Because now we need some dirty clothes. How about some socks or trousers or... We need clothes. Or... Okay, wait. You knew. Your hands. This is washing. There he is. Thank you. You were so good. Yes. Okay, one more. Here. Oh, rails are so dirty. Okay, let's start. Okay, this is washing machine show. Old one. Aitara, very cool. Joo. Oi tara, lähtää liikat laiturille. Oi tara, lähtää liikat laiturille. Oi tara, liinat huivit liottamma. Oi tara, liinat huivit liottamma. Oi tara, parrat paijat pesemään. Oi tara, parrat paijat pesemään. Oi tara, pyykit pyöritellään. Oi tara, liinat liotellaan. Oi tara, suopa silotellaan. Oi tara, vesi valutellaan. Oi tara, kunnon liinat liotettu. Oi tara, vesi pois valutettu. Oi tara, tästä liikat lähtee. Lähtää liikat laiturilta. Lähtää liikat laiturilta. Kotiin kuljettamaan, kotiin kuljettamaan. Puhtaat on paidat, liinat on liotettu. Oi tara, pyykit narun ripustella. Oi tara, päivä pari kuivaa. Päivän kuivatettu, pyykit on pyöritetty, liinat on liotettu, suopa on silotettu, vesi on valutettuna ja liinat on liotettuna. Hei! Kiitos, ole hyvä.